Hyvät ihmiset, tervetuloa teille joka hittelle tänne Aisaparin iltamihin. Tuossa aluksi Härmän pelimannit soittivat Mäenpään Nikolai Jenkan. Härmän pelimannia me tuumma kuulemahan tänä iltana myöhemminkin väliajan jälkeen ja sitten varsinaisen tanssimusiikin myötä. On todella mukava nähdä, että täällä on näin paljon väkiä koolla. Mun nimeni on Asko Peltola ja mä tuun Tiistenjoelta. Jos jonkun paikallismaantiedon tuntemus on jäänyt niin hataraksi, ettei tiedä minä Tiistenjoki on, niin voi sen verran valaista, että se on tämän seutukunnan eteläisintä osaa. Niin kuin Voltti on täällä pohjoisessa, niin Tiiste on sitten siellä etelässä Lapua ja Kuurtanehen rajamailla. Ja on sen takia toivottamassa tästä teitä tervetulleeksi, että mä toimin tämän Aisapari-yhdistyksen hallituksen puheenjohtajana. Ehkä Tiistenjoesta voi vielä sanoa sen verran tosiaan, että se on varsin itsellinen kylä. Siellä on oikeastaan kaikki samat, mitä Lapuallakin on, paitsi liikennevalot. Ja liikennevalotkin Lapualle tuli justihin vasta. Ne muuten pääsee, tulkoon sekin sanottua, niillä liikennevalollansa Guinnessin ennätysten kirjahan 45 sekuntia siitä, kun kaupunginvaltuuston puheenjohtaja pisti liikennevalot päälle, niin tuli ensimmäinen perähän ajo. Ja tämä tarina on tosi. No niin, joka tapauksessa te olette tosiaan tullut Aisaparin iltamihin. Ja tämä Aisapari on viralliselta nimeltänsä Härmänmaan ja Järviseudun kehittämisyhdistys ry. Ja sen tehtävänä on toimia Härmänmaan ja Järviseudun seutukuntien yhteisenä kehittävänä yhdistyksenä. Sellaisena puljuna, joka ottaa paikallisia ihmisiä mukaan toimintaan. Seuraavan 7 vuoden aikana vuodesta 2000 vuoteen 2006 käyttämään hyväksensä muun muassa Euroopan unionilta saatavia rahoja, valtionvaroja ja muuta vastaavaa. Tähän Aisapariin siis kuuluu Härmänmaan kaikki kunnat, Alahärmä, Ylihärmä, Kauhava, Lapua ja sitten Järviseudun kaikki kunnat, Evijärvi, Kortesjärvi, Vimpeli, Lappajärvi ja Alajärvi. Siis 9 kuntaa ja kaikkiaan sillä alueella asuu reilu 50 000 ihmistä. Tämä Aisapari liittyy jollakin tapaa näihin EU-kuvioihin. Niin kuin tuossa kävi ilmi, että me ollaan tällä uudella ohjelmakaudella tällainen seutukunnallinen toimija. Mutta tämä poikkeaa näistä muista tällaista hankkeista ja projektiista ja kaikkia, mitä muuta viime vuosina on ollut. Sikäli, että tämä päätösvalta on mahdollisimman pitkälle paikallisella tasolla. Eli yhtenä tämän porukan tehtävänä on saada rahaa toimintaansa, jota se saa alueensa kunnilta, Suomen valtiolta ja jos hyvin käy, niin vähän Euroopan unioniltakin. Ja näitä rahoja se sitten jakaa omalla alueellansa, oman kehittämissuunnitelmansa puitteissa. Esimerkiksi yritystoiminnan edistämiseen, johonkin kylien kehittämiseen ja näin poispäin. Ja kannattaa muistaa, että se poikkeaa näistä nykyisin vallalla olevista projekteista sikäli, että päätösvalta on siellä paikallisella tasolla. Eli tämä Aisapari porukka, hallitus ja toivottavasti teistäkin mahdollisia moni jäsenenä vaikuttaa siihen hallitukseen. Se päättää niiden rahojen käytöstä. Niitä siis ei tarvitse kysellä Seinäjoelta, ei Helsingistä eikä Rysselistä, vaan käytös on jonkinlainen rahakukkaro, jota sitten pyritään käyttämään ja käytetään tämän alueen ihmisten yhteiseksi hyväksi, jottei tämä olisi auringonlaskun maakunta tai auringonlaskualue, niin kuin Hesari kirjoitti. Me saadaan paikallisia ihmisiä mukaan toimimahan, uskomahan siihen, että täällä alueella voi elää ja hengittää koko lailla normaalisti, vaikka täällä ei kaikki ihan bruttokansantuotteella laskettuna parasta mahdollista olisikaan. Täällä on paljon mahdollisuuksia, tämä on kuitenkin meidän kotiseutu, ja sen tulevaisuus riippuu ennen kaikkea kaikista meistä itsestämme, miten me halutaan tehdä työtä ja panostaa meidän alueen yhteiseksi hyväksi. Siinä mielessä toivon, että te kaikki pystytte ja jaksatte olla aktiivisesti mukana sekä tässä Aisaparin toiminnassa että kaikkeen muuhun alueen kehittämiseen liittyvässä toiminnassa. Todellakin paljon tervetuloa tänne iltamihin. Tämä iltamien ohjelma on seuraava, että minä kohta lopettelen, sitä ennen vielä esitän jotakin pientä, joka käy kohta ilmi. Sen jälkeen tulee sitten
näytelmä, joka on sillä lailla, voi sanoa, kenraaliharjoitus on nyt täällä näyttämöllä. Se koostuu 9 kunnan eri näytelmäosasta, jotka on sitten sidottu yhteen kehyskertomuksella, jonka yksi meidän hallituksen jäsen, Gedolea, väsännyt. Ja siinähän sitten seurataan, mitä tapahtuu vuonna 2006, kun tällä alueella tehdään sitä EU-tarkastusta ja Aisapari on saanut sen 7 vuoden ajan toimia. Näette, että kuinka täällä on menty eteen eli taappäin, tai ainakin johonkin päin on menty. Tässä vaiheessa haluan kia teitä, jotka olette tehneet parhaan näiden iltamien onnistumiseksi ja meidän yhdessäolon mukavuuttamiseksi. Kiitokset soittajille, kaikille esiintyjille, Väinölän porukoille ja tietysti kaikille teille, jotka lähtivät perjantaina viettämään tänne yhteisiin iltamihin. Ja ikään kuin tervetulo toivotuksena haluan esittää teille yhden laulun, jonka nyt, apuvälineet tuloa, näin automaattisesti. Näin tämä kaikki EU-aikana pelaa. Tarvitsetko paperia? En mä tarvitse. Tämä laulu on sitä tainnut pari kertaa johonkin laulaa. Se liittyy näihin paikallisiin kotiseutuasioihin. Mä tein tämän laulun vuosi sitten, kun Tiistejön nuorisoseura täytti 100 vuotta. Ja tietysti voi arvata, mistä se kertoo. Se nyt sattuu kertomaan Tiistejoista. Mutta se voisi ihan yhtä hyvin kertoa kenen tahansa meidän kotiseudusta, siitä ympäristöstä, mihin me ollaan kasvettu, mihin meillä on juuret, siitä alueesta, minkä me tunnemme kodiksemme. Tämä nyt sitten kuvaa tätä Tiistejokia. On kultaisesta nuoruudesta tehty tarinaa, ja synnyin seuturuna suonen pulkkuamaansa. Ei lapsuusaikaa mielestään kai voikaan unohtaa, se elämälle juuret kasvattaa. On kulkeissani kylätiellä usein miettinyt, mä miksi juuri tähän seutuun olen kiintynyt. On muuallakin elämä, myös sen on löytänyt, vaan kotikylälleni laulan nyt. Tiistejoki, Tiistejoki, virtaa joki, jonka laitamille talot pellot ovat kasvaneet. Tiistejoki, Tiistejoki, kyllä paikan tunnet toki. On maailmaan monet tiet ja polut täältä johtaneet. On vuosisadat vierineet siitä kun asujat suuntasi tänne kulkunsa eräivas aukeat. Tervasta leipä hankittiin ja rukiit perunat sai hiellä palkaksensa raatajat. Hiljalleen elo vaurastui ja uudet polvet niin sai tiluksensa, niiden reunaan pirtti laitettiin. Pian myllyt jauhoi uutista, myös koski teljettiin. Näin kylä aikakirjaan merkittiin. Tiistejoki, Tiistejoki, moni sanaa tuota hoki. Sen ensi kertaa kuullessaan jäi kummastelemaan. Tiistejoki, Tiistejoki, muille kylä, mulle koti, jonka eväät riittivät pitkä ilmaan. Kun maalispäivät pidentyy ja sulaa, pian kuovin huuto kiirii kevät illan hämärään. Saa kesä peittää maat ja tienoot viittaan vihreään, kun työ ja valo täyttää elämää. Syysaikaan sato korjataan, on anti runsas maan. Työn usva kauas kantaa kuivaajien kuminaa. Ja viimein talvi valkovaippaan pellot verhoaa. Saa luontoäiti aikaa uinahtaa. Tiistejoki, moni meistä täällä koki,
vuoden ajat, lapsuusmajat, leikit kanssa ystävän. Tiisten joki, muille kylä, meille koti. Sen muistot kantaa meitä läpi koko elämän. Itsellisyys tunnettu on sitä riittämiin. No ehkä joskus liikaakin näin meille kerrottiin. Voi totta olla siinäkin, vaan parempi on niin, kuin alistua muiden vaateisiin. On monta kertaa osannut kohtalo kurittaa, vaan silloin se on opittu yrittää kannattaa. Ja pönkittää, jos tarvitaan laajemmin lapua, ei tiisteläiset pelkää vastuutaan. Tiisten joki, puurtaneen ottan noki, ei tänne sovi kummen lapuan. Tiisten joki, voi johan nyt toki, se kylä kohta tunnetaan ympäri maailman. On toimeen usein tartuttu, myös päästy tuloksiin, on koulut, pankit pykätty ja tultu talkoisiin. Ja ylväimpänä mäellä on kirkko, josta niin saa risti nousta sinikorkeuksiin. Voi kirkkomaalla kulkiessa alkaa avistaa menneiden sukupolvien tunteita maailmaa. Sankaripaaren juurella saa tehdä kunniaa, on kotinamme vapaa isänmaa. Tiisten joki, on mulle oma koti. Se puutteinenkin rakas on ja sellaiseksi jää. Tiisten joki, myös toivoa saan toki. Siunausta kaiken luojalta kylämme elämään. Tiisten joki, jokainen jotain koki. Ken tänne pääsi taikka joutui aikaa viettämään. Tiisten joki, niin moni sana sopii kertomaan kotiseudusta osana elämään. Tiisten joki, muille kylä, mulle koti. Tervetuloa, viettäkää mukavaa iltaa. Aisa pariksi. Alkutaival ei ollut helppoa, mutta jääräpäisesti asiaan uskovat runnoivat asiaa eteenpäin. Kipinä leimatti tuleksi ja muutamassa vuodessa ennen niin takapajuisiksi luuluista seutukunnista tuli maaseudun kehittämisen mallialueita. Kaikkialta Suomesta ja EU:sta haluttiin tulla tutustumaan paikallisiin ihmisiin ja täällä syntyneisiin ideoihin. Tulevaisuuden usko roihahti eikä väkeä pidellyt mikään. Nyt vuonna 2006 Härmänmaa ja Järviseutu näyttävät muin.
No, enpä tässä on nyt sitten ehtinyt käymään, että tuolla Brysselissä kiireet on piti. Voi voi. Kuulen sitten tämmöistä pitää. Aseissa on näin, kun ei ole vastaan. Antti Berkkalainen. Jaa. Viimeinkin liikenneministeri on tajunnut, että me tarvitaan kauhavalle kentän laajalle. No hyvä. Neuvottelut. Joo, no kyllä se on paikallaan. Sitten tämä on myös Brysselin kone. Vuorokone myöhässä taas 20 minuuttia, joka on laskeutunut. Tulkaa minun valtavaa. Joo, tänään kello 12. No tässä pakkas kiire. Kuule, sun pitää heti soittaa sitten tuolta kentälle ja äsken pistää se kauhean nopeampi suihkarikone lähtövalmiiksi, niin päästään Helsinkiin. Niin ja soita kuule tuolle Lasselle ja tiedän, että tunnin päästä pitää olla valmiina. Joo. Niin, ja saman tien voisit soittaa kuule Ruotsalalle maatalousministeriöön, että se kerkee mukaan. No ihan tämä tietysti maatalousministerin asia on, mutta kyllä mä uskon, että Henna saadaan painaa tässäkin asiassa. Joo. Ja sitä paitsi, kyllä tämä maatalouteen sen verran liittyy, että terkkupoika näytteli valiolla, että nekin on miettinyt pääkonttorin siirtämistä jo tänne kauan. Hyvä, pistetään hösseliksi kuule ja tuota... Katsotaan, niin näitä hommaa tästä hoidetaan. Joo, hei hei. Kuule, nyt kävi vaan ikävästi, että minä en voikaan toimia sun oppaana. Tuli nimittäin Helsinkiin lähti justiin. Sepä ikä. Tähän me tehtäis. Hei! Kuule, meillä on oikein simpsakka naisihminen kuule kulttuuripäällikkönä. Ja mä uskon, että kuule, hän olisi ihan passeli esittelijä. Ehkä oikein hienosti. Oottelitko tässä joo. Vähän aikaa, niin minä käyn katsomassa, että mikä on tilanne. Kop, kop, kop. No hei. No niin, hei hei. Mitä kuuluu? No hei. Kuule, mulle sattui nimittäin semmoinen juttu, että mun piti, sieltä tuli joku EU-sta, joku EU-yhteisö, asiain, aloitteen, koordinaattori tai direktööri ja mun piti toimia oppaana, mutta mun pitää lähteä kuule Helsinkiin lähetystön mukana. Mites? Sinähän tunnet tämän Härmänmaan järviseudun heti niin kuin oman meikkipussis. No Kävitkö niin. Se sulle? Miksei se käy? Joo, oikein hyvä. Kun otan meikkipussin mukaan, niin mennään ja... Onko se mies? On. Yes. Tämä on semmoinen kuin Dupont. Odota mä. No niin, meikkilaukku mukaan niin mennään. Kai se englantia osaa. Mun ranska ei ole hääviä. Osaa kuule ja osaa suomeakin aivan yhtä hyvin kuin me. Mä osaan paljon muuta kuin shit. Oh, ja vähän sellaista, että tyhmä sun persees le moi. Nyt. Arvo. No niin, tässä on meidän kulttuuripäällikkö ja Mr. Dupont. Jaska säkö se on? Näin. Tekö tunnette toisenne? No. No, sittenhän tämä kävi oikein hyvin. Minä voin lähteä. Pitäkää oikein mukava päivä. Pärjää. No, mennään sitten. Oho. No, tarpeen tietenkin täällä. In rural, areas, syrjäseudulla, I mean. No ei tämä tee persalauman. Pitääkö sehkuttaa? Pitää. Ja pysy vähän ere. No, Kauhavalle mennyt tästä lähäremmä. Niin. Luin tuolla Ranskassa Le Figarosta viime vuonna, että tänne jonnekin järjestettiin heilanhakumatkoja. Taisivat jotkut jäädä vielä tänne kokonaan. No ei se Kauhava ollut, se oli Kurikka. Ja mun pitää hakea Allilta avaan. Meinaatko sä tulla joukkoon vai istutko täällä autossa? Saisit kyllä taistoja Allin taloudenpirosta tehdä pienet nelikenttäanalyysit. Niitähän te tapaatte. Excuse me? Niin mitä? Niin. Totta kai minä tulen mukaan. Tulepahan siinä nähtyä samalla tämä Kauhava-keissi.
No kauhavalaiset on kyllä ollut sitä mieltä, että 6 vuodessa ei Kauhava ole muuttunut mihinkään, eikä ihmisekään. Mutta mennään katsomaan. Sitä jotakin on taas ammu. Viara, eikä sulla ole vielä edes housuja jalas, vaan hyvä ihminen on ne housut on jalas. Ai sinä, no hei! No hei, mähän on tuo kyläyhdistyksen rahastohoitaja ja nyt mun pitäisi näitä laskuja maksella. Mutta kun näiden laskujen joukossa on yksi tällainen kemikaalion Ronnan lasku. Kiinteytysvoidepaketti. Kani. Kiinteytysvoide. 900 maksoo ja meidän sihteeri Pirkitan nimi alla. Ei sun kanssa meinaa, jotta meidän pitäisi maksaa. Ei kai me toisten voittehia voida maksaa ja vaikka voitaaskin, niin se me kirjanpidos läpitte. Oivatasotte he vielä hukas, mutta tällaisia voitehia, olkoon nyt sitten kiitehiä tai ei. Kohta varmaan kyläyhdistyksen pitää maksaa kaiken maailman tummelitkin. Joo ei, se on vahingossa joutunut se lasku sinne muiden joukkoon. Pirkittä nyt on niin monessa mukana, että sillä on aina kaikki vähän sekaasinsa. Mitä mä nyt teen? Millään viittisi sille Pirkitalle soittaakaan? No, otethan kirjekuoria. Pannaan Pirkitän nimi ja osoites päälle ja postihin, jos et viitti suoraan pudottaa niiden laatikin. Joo, niin mä teen. Kiitos vaan ja hei nyt. Hei hei. Kiinteytysvoinetta. Kiinteytysvoinetta. Joo, sitä tarvitaan. Taas vierhe, eikä sulla ole vieläkään niitä housuja kellokin vaikka mitä jo. Pistän tuon luuran parin tuon ovenrakon, niin eiköhän me enää lukkua. No hei Selma, hei! En kai mä vaan häiritte, kun ovetkin lukossa. Ei, mitä sä nyt, eihän nyt oo. Kuule, ehtisikö tuo teidän taisto vetämään sitä kehonrakennustiiliä siellä avoimessa iltapäiväkerhossa? Eihän nyt toki meidän taisto. Ei. Ei se ollenkaan hyvässä kunnossa. Ja se et tuolla ikää ja vanha mies. Eihän nyt toki. Hyvässä kunnossahan tuo teidän taisto. Ehtishän se nyt sen tehdä. Mutta ei se nyt mitään sellaista piiriä vitämään. No onhan täällä nyt nuorempiakin sellaista poraamista. Eihän nyt toki. Sillä on selkäkin niin huonossa kunnossa. Punttien nostelua. Mitä puntteja? Puntteja nostelemaan mitä puntteja? No sitä kehonrakennusta, reenausta, sellaista. Ei kehonrakennusta, vaan kehon rakentamista. Mitä se nyt on kauhavalaisittain? Kehto. Siis kehto pikkuvauvolle. Rakenneltaan sellaisia puutöitä, vasaralla nauloja. Jaa, minä luulin, että kuntoilua, reenausta, voimailua, joo, jaa, puutöitä. No niitä taisto kyllä osaa hyvin. No. Paras on siinä lajissa meidän taisto ehdottomasti. No joo, asia selvä. Kuule, sovitahan myöhemmin sitten se ajankohta, mikä sopii sille porukalle, joka on kiinnostunut. Niin voitais lahjoittaa kehto sitten niille, jolle tuloo pikkuvauva. Tai voitais kuule leipoa se kehto tähän tehen pollia ja vietäis niinku kyläyhdistyksen puolesta rotinoita valua perheisiin.
Tai sitten kuule, te voitais panna vaikka arpajaisiin päävoitoksi, eikö olisi hieno voitto? No niin on. Ja on se taisto niin paljon puusta tehnyt, että kyllä kehtoja kohta alkaa syntyä kuin liukuhihnalta. No kuule, mä en ehdi sun kanssa enempää jutella, mun täytyy mennä. Hei nyt. Hei! Minähän en sitten lähde mitään piiriä vetämään, tehköön kehtonsa vaikka päreys. Ette mee! Vaikka mä sanoin, että sä meet. Tietysti sä meet. Kylän paras kirvesmies. Tietysti sä meet. Eihän niillä muilla pysy edes kirves käris. Peukalo keskellä kämmentä syntyneihin kaikki. Älä nyt teki hänen liikuntasalinkin. Joo, joo. 2,5 vuotta sitäkin näprättiin. Noihän tuollaista projektia nyt yhdessä päivästä herräkkää. Joo, mutta ilman sun kirvesmiestaitojas olisi sekin rakennus vieläkin puolimoosis. Pitäähän sun se puutyöporukka vettä kehtoa. Pyytäähän sun niitä opettaa, kun sä kerran osaat. Älä. Ei koko pitäjä, se on niin hyvää kirvesmiestä, kun sinä sanon mun sanoni. Ja eihän ne muuten nämä nykyhaksit tiedä, mikä koko kehto on, jos et sä niitä opeta. Pyytäähän sun niitä opettaa, kun sä kerran osaat. No en minä nyt tiedä. No jos mä sitten meen. Voi ukelita, herra, jestä sinne. Hei, Sanni. No hei, Jalli. Tulisitko se pitämään kuule himmelikurssia? Olis muutama aikuinen tulos ja lapsia kans. Tehtäis jouluksi ja arpajaisiin. Sä osaat niin koreita tehdä. No se ei kukaan osaa niin kauhia himmeliä tehdä kuin meidän Antti. Ja kyllä se sitten kutoo niin koreita villasukkiakin. Niin mitä jos ruvettais pitämään villavarttia taas uudestaan? Iltapäiväkerhos. Kurottaa sukkia ja lapasia. Ja opetetaan nuorillekin niitä tekemään. Eihän ne muuten osaa kunnon villasukkia tehdä. Joo, ja kyllä Alli osaa tehdä niin hyvät pitsakki. Niin koskas teillä onkaan se leivontalauma? No 2 viikon päästä taas leivotahan. Se on kiva, kun sinne on tullut koululaisiakin vanhemman väen oppiin. Eihän ne aluksi osannut edes puuroa keittää, mutta nyt tulo paristunnissa hyvät piirakat. Joo, ja innostaahan niitä sitä sekin, jotta saa viedä kotia jotakin lämpiäisiä, ettei kaikkia viedä kyläyhdistyksen pakastimen tai myyjään pöydälle torille. Niin joo, se mukava isälle ja äideille viedä vähän itse leivottu. Hyvinhän sinne on tullut arpajaisista ja myyjäisistä jauhorahastohon, niin jotta voidaan lisäoppia antaa vastaisuudessakin. Myös vanhemmalle väelle, joka on tottunut kirhus mikros lämmittämähän hampurilaasia ja pitsoja. Muuten, se musiikkikauppias tulo sulta lainaamaan kärryt, jolla saa sen puutavaran siirrettyä. Ne laurat, joihinka vaihdettiin ne 2 käytettyä pianoa. Ja 2 eläkkeellä olevaa opettajaa tulo antamaan pianotuntia. Pianon soitona lakeita opettamaan kaikille halukkaille. Muuten se Sallakin on saanut neulottua huivit ja liivit niille jäätanssijoille. Niille 50 rinkiluistelijoille on nyhjää notasut. Niin, mutta eihän nyt kaikki 50. No ei nyt olekaan. Onhan niillä lapsilla oma porukkansa, mutta tässä aikuisten porukassa on 20, mutta suurin osa on siinä 50 hujakos olevia. Saat säkin sinne mennä. Eihän mulla ole luistimiakoa. Kattokaa nyt. Kattokaa nyt. Voi yhden kerran. Mitä nyt? No kun tämä on se Kososen Sepon 50-vuotis juhlalahaja, joka tilattiin siltä norjalaissyntyiseltä, esittää latomaisemaa. Kankaanrannan pojat oli koulun kellarissa maalaamassa valakoseksi linnunpönttöjä. Ja ne on roiskinut maalia tähän tauluun. Tämä on pilalla. Lumisa. Älä nyt, mitäs nyt? Huomennahan ne juhlat on. Tää Lumisa. Sanotahan, jotta nuo valakoiset piskot on lumisadetta. Miranolia, tavallista maalia. Mistä se Seppo tietää, mitä maalia? Sano, jotta nyt on norjalainen uusi tyyli, joka roiskitaan sateet jälkihin päin taulu. Roiskitaan sateet jälkihin päin taulu.
En sano. Kerkeästö se maalata uuden taulun? Ei. Tässäkin meni monta päivää. Ei niitä niin vaan maalata. Ja tämä on kallis. Tämä on mahdottoman kallis taulu. No minä annan sen taulun ja sillä selvä, ei siinä sen kummempaa. Roiskee sen taulun. Kyläyhdistyksen nimis meinaa tuovuttaa. No mitäs tuo? Eihän Seppo nyt siitä tiedä mitä mahtee on. Lumisa, sanotahan, jotta tämähän sopii sille, kun se ajaa talvisin lumia. Sehän tietää sille tienistiä, kun lunta saa. No jos sinä sen luovutat, minä sitä en luovuta. Ja mun pitää tästä lähtiästi, kun meidän auttavat kädet ryhmä on luvannut Perämäen Kaalepin ikkunat pestä tänä päivänä. Mutta sitä taulua minä en luovuta. Mäkin kuulun niihin auttaviin käsiin. Minä olen ollut niin kiperiskin paikoissa. Ja eihän Seppo nyt piittaa, onko hän nyt muutama täppelä tai ei. Tervetuliaas poolit, viini kartumaahan joka pisara. Mistä niistä hän muuttuu? No kun se Kososen Seppo toi itse tekemänsä vuosikertaviinti, että saataan laittaa siitä huomenna tervetuliaspoolit. Ja Lammerrannan pojat oli luullut, että näissä on jotakin märänästä mehua, kun ne oli haistellut, että mikä näissä päniköissä haisoo. Ja sitten ne oli kaatunut maahan molemmat pänikät. Taisi olla paree, kun niin haisi, niin vaikka kaatuvatkin vielä. Tämmönen vakava tilanne, mitä nyt tehdään? Minä en kyllä tohon ainakaan Sepolle ruveta soittamaan. No eihän sille nyt tarvitse kenenkään soitella. No mitä niihin maljoihin laitetaan? Seppo niin aina trossaa niillä vuosikertaviiniillänsä. Minä hain kaksi pulloa kirkasta ja sekoitetaan punaaseen mehuun, kun se on siinä. Siinä on Sepon maljat eikä muuta mitään. Ja jos Seppo huomaa, niin eihän se nyt kehtaa kysyä. Se ajattelee, että on viinin valmistus mennyt plörinäksi. Ja ainahan se nyt mun sekoitus silti Sepon kotivienit littut voittaa. Mihinkä me joutuisimme ilman tuota teidän taistoa? No huonolle teille, rappi on. On se niin etevä mies tämä taisto. Se on niin mones mukana ja aina tämä keksii. Kyllä on hyvä, kun tuolta täällä näin isolla porukalla. Mikäs sulta nyt on kaatunut? Onko joku hukas vai? Voi hyvä kiinni. Kun mä aivan unohdin, jotta mulle annettiin tehtäväksi pitää se juhlapuhe sille Sepolle. Mutta mä oon niin tosi kankia juhlapuhetta pitämähän, niin mä ajattelin, että jos me kyläläiset laulaasimme sille Sepolle juhlapuheen sijasta. No laulethan se, jotta sä kasvoot meitä kaunoille. No vaikka sekin. Mä oon kyllä tehnyt sanoituksen sen isotalo Antti ja Rannanjärvissä vielä mukaan. Kokeiltaisiko laulaa, miltä kuulostaa? Ja muutetaan sitten sanoja, jos ne ei oikein sovi. Olkohan mulla oikea paperi tässä lukoo näin. Hyvä laihutus, kerholainen. Taas on tullut punnituksen aika. Oi, anteeksi, on väärä paperi. Tässä. Ole hyvä. No niin, jos aloitat. Kososen Seppo, kun vuosia täyttää 5 ja 0. Killota silloin tanssii kenkäs ja hyppele permannolla. Killota silloin tanssii kenkäs ja hyppele permannolla. Sepon ja Annelin silmistä loistaa rakkaus aito ja syvä. Lapset varttuu karjaa hoituu ja polla kasvaa jyvä. Lapset varttuu karjaa hoituu ja Sepon traktori maantiellä kulkee iltaa myöhään asti. Kaikkiin puutuksiin tarttuu hanat asti. Puutuksiin tarttuu hanat asti. Onnea tahdomme toivotella ja kiittää juhlista näistä. Suukon jos Anneli poskelle sähtää, niin älä sinä Seppo väistä. Suukon jos Anneli poskelle sähtää, niin älä sinä Seppo väistä. Tämähän oli osuva laulu. Joo, ei tässä mitään puhetta tarvitakaan, kun me tämä koko kylän voimalla lauletahan.
Joo, minä uskon, että kun Seppo tämän kuuluu, niin se herkistyy niin, jotta se ei erota taulua ja poolimaljaa toisistansa. Aivan sama minkälaisen taulun ja mitä me sille juotamme. Eikö näin oo? Voit myös kourestaansa laulaa. No emäntähän nyt innostu. Mennään oikein tuohon pilahan vihalle, jotta saadaan happia. Joo. Voisi ruveta munkin puolesta kuule tekemään sitä keerontekokurssia, kun ruvennut niin kinnaamaan. Ja matkaa. Joo. No? Täällä on yllättävän viriili, taikka vireä action ja niin kuin tällaista toimintaa. Minä kun luulin... Toiminta. Käytä nyt suomalaisia sanoja. Ja niinhän sä luulit, ettei meitä maatiaasia tarvittisi päästää sekoittelun virkamiesten hyvässä järjestyksessä olevia paperia, kun näitä kehitysohjelmia tehtiin. Jos kuule olisi päätetty sun ja sun virkamies niiden rotarikaveries mukaan, niin kuule me ei olisi sitä liireriä saatu. Of course. Se teidän local action group. No toimintaryhmä. Sais... Opettele suomia. Sai sitä Leader Plus rahoitusta. Itse asiassa toimintaryhmä työskentely on aika outo käsite. Näin meikäläisen näkökulmasta aika outo. No virkamiesten. Rajansa kuule kaikilla virkamiestenkin ajatuksilla. Ei niistä ole kuule mihinkään sellaista hienoista sanoista paperilla. Kyllähän se nyt on nähty. Virkamiesten asiantuntemus on aina avainasemassa. No rajansa kaikella mä oon kyllä sitä mieltä. Ja nyt me voitais lähteä katsomaan Ylihärmään, kuinka siellä on akappannut tuulemha. Se ei ole näin käytävillä hukkaan vai? Onko sitä näkynyt siellä? Jaska perkele! Niin, so! Aloittakaa nyt vähän, mä etsii. Säädä, että naisen pitäisi jäädä väliin hella ja ovensuus. Voi kyllä tämä leipä on sitten hyvä. Itse tehtyä ja keskikankahan iso suunis paistettu ja vielä itse kirnuttua voita päällä kyllä on sitten hyvä. Saanko eurokomissaari Kankaalle? Kiitos. No Maikki täällä, hei. Kyllä on mukava kuulla äänesi ja nähdä sun.
on tämä sitten erinomaista, kun saa samalla katsella toista, kun puhuu. Sulla on nytkin härnänpuku päälläs. Kuuluu välillä vähän huonosti, mutta ei se mitään, kun on teksti ja kuva ruudu. Että Pirttinen ja Kangas siellä Brysselis voitti Portugalirallia ja kutsuttiin sinne juhliin. No sanon nyt sitten terveiset ja onnittelut kaikilta meiltä. Vai että ihasteltiin, kun oli pojillakin härmänpukut. Että puukokkin vyöllä. Odotas nyt, mä otan paperia ja kynä. No niin, sanos nyt. 10 kopeen Rannanjärven puukkoja heti Brysseliin. No joo, joo, tuloa. Mä vaan tulohan ne toisessa kosolaisten tekemässä kopas. Joo. Olisi sitten erinomainen asia, kun ne 2000 vuoden presidenttivaalit meni niin hienosti meidän kannalta. Saatiin nämä ministerin paikat, niin kuin Lissu, Maisa, Saja, mä päästiin myös viimeiset vaalit sitten sinne Brysseliin. Niin, ja vielä se Jaskakin meidän naisten joukkoon. No pitäähän niitä miehiäkin olla niin. Tottapa sä nyt pääset illaksi sitten niin kuntakeskuksen juhliin. Joo, mä tulin pari tuntia sitten Helsingistä Stilparkin helikopterilla. Niin joo, niillä varmaan toinenkin kopteri. No on siellä ainakin venäläisiä ja amerikkalaisia ja japanilaisia. Joo, ne tulee varmaan kaikki ensin tänne, kun eivät nyt vaan vielä tulisi, kun mä en ole ihan pukeeskaan vielä. Ei kookki ollut mahtavaa. Ei täällä saada. On ollut niin hieno puintiilimakki. No tavalliset viljat saatiin hyviä pellavakin. Mutta tuo hampun kanssa kyllä on ollut vähän vaikeuksia. Joo, pellonpojasta on tulossa uusi kone, niin kuin sitä hamppua varten. Niin justihin. Noita nokkosia vaikukaviljelijöitä kyllä pitää saada enemmän. Ei tuo meidän isäntäkään joka paikkaan repee. Meidänkin olisi maharotoa. No siinähän se on, kun se on niin puhdasta tuotetta täällä meillä. Noista tytynvaunuista muistinkin, että jeppulaisetkaan ei meinaa keritä kuorimaan pajua niin nopea kuin kosolaiset tarvitsisi. No kasvaashan paju, kun joku vain niitä rupiaisi toden teolla. Ei kuule kyllä niitä nyt vissiin ja rupiaa tulemahan. Ai ketäkö tuloa? Ainakin kunnanjohtaja, kuntsarinjohtaja, kirkkorouvahan se olikin. Ja sitten niitä ulkolaisia, ei kuule kyllä mun nyt pitää vissiin lopettaa. No hei hei ja nähdään sitten. No kuinka siellä koulussa on mennyt? Hyvin. No entäs päiväkodissa? Hyvin. Kyllä hommakaan syntyy koppiohon piisaas. Voisiko johonkin välisellä paistaa yhden juuston? Pojat ja appiukka vasta 40 lehmää lypsäni ja mun pitäis vähän mennä vielä nyt auttelemaan. Kyllä me johonkin välissä yritä. On se vaan niin toista kuin ennen. Kaikki tuon sivukoulut on 3 opettajaa ja keskikunnalla taitaa olla 2 opettajaa. Kirkolla on 300 oppilasta. Samoin lukio. Tuo olikin oppilata ennen. Kaikki ylihärimällä asia on. No, mutta ne tulee sen takia, kun se on niin talouspaino, että vaan pitää saada lisää. Ai minä välis joo, sitä kerran. Joo, paistamaan. Joo, mä menen. Joo. Siellä tuloo jo joku. Voi herran tärjä, mä en ole edes pukees. Kuka siellä tuloo? Se näyttää olevan pajulle neitiemän. Mikäs tuo mies on? Mä oon kuullut, että sillä on joku evijärveläinen tai kortisjärveläinen noomi tai joku sellainen. Omilta ja reilulta se ainakin näyttää. No hei hei. Hei hei kaikille. Ottakaa leipää ja pellavakakkuja siitä. No just. Mä oon nyt vähän aina. Tästä muista. Pitää nyt tässä heti kunnanjohtajalta kysyä, että kuinka se asia meni, mistä me eilen keskusteltiin. Se meni niin kuin pitikin. Ensi kesänä on pakas. Pakaspelit. Kyllä on ollut kiire. Ristiäisiä häitä yhtä mitkä. Pitää saada se kolmaskin pakko. Onhan nyt pelittävästä herättä yhden jälkeen. Kyllä, kyllä ja hätä, koska meidän nyt on juhlia pitää, kun kunnassa on yli 6000 asukasta. Ja
80-luvun alussa oli nuuan 3000. Ottakaa leipää siitä vaan lisää. Kuules Maikki, oon tässä vähän ajatella, että pitäis sun keritä lenkillä käymään useammin. Katsos, tulin tuolta suoraan Härmän sairaasta, tehtiin siellä elimensiirtoleikkaus. Ja meni mahdottoman hyvin. Mutta meinaa pitää siellä sen EU-konferenssin. Oikein monesta maasta tuo ottaa oppia meiltä. Meidän oppilaista muutetaan yksi paikka sen kansainvälisen piirustuskilpailun. Haluaisin vaan kaikille sanoa, että sen Uusitalon liikenteen ilmatiin aluksella ajelua Lapuanjoella olisi se mahtava kokemus. Jos et ole vielä ollut. Hei hei, saatan tänne pääsi. Tässä olisi nyt näitä meidän ulkomaalaisia vieraita. Japanilainen. Miten puhutaan siinä? Ja venäläinen. Tui. Hei hei. Hei. Nice to meet you. Miten lentokone läpi skaala, ikkuna ja paljon pelto ja talo, siis ei vaan lato ja joki. Ne tilata pellonpa ja iso kone, hamppukone. Minä ostan niin monta simulta ja kultivaattoria tehdä reikkälevyhyjä kilpilaatuun. Minä haluan nähdä ne suuri euroravikilpailu in rannan järvi. I like Finnish girls. Hei, säkin tänne kerkesit. Hyvä, että olette kaikki täällä. Lemponen toivut juuri helikopterilla. Minulla on teille iloisia uutisia. Kuulin sitä matkalla. Ensi talvena on sitten Hiihdon SM-kisat Vallamilla. Ja jo ensi kesänä on Luoman koululla suuret MTK-juhlat, johonka tulee vierahia Brysselistäkin. Ja lööpärinköläästyy, saa sitten hoitaa kyllä ne kaikkien vieraiden kers. Ja muistattahan te, että huomenna sitten Kankhalla se ylikankhan näköispatsahan paljastu. Ja sen jälkeen meikin sitten nuoren ulkomaalaisten vierahien kanssa katselemahan Karhuvuoren näkötornista lakeutta. Ja illan päätteeksi sitten istumaan ladon kynnyksellä ja nautitahan luonnon rauhasta ja hiljaa suuresta. Keskikankhas ollahan sitten yöksi. Ja aamulla noustaan sitten katsomaan tätä nousevan auringon maakuntaa. Tämän hiljaisen hetken jälkeen kuntokeskuksen johtajana ehdotan, että tämän hienon päivän päätteeksi lähdemme nyt sitten kaikki tästä Härmän kuntokeskukselle suureen kansainväliseen juhlaan. Vaikka mekin ei ruveta pukemaan juhlataminen hieman ylle. Täällä olisi nyt tämä juusto. Olkaa hyvät. Ottakaa siihen. Voi, mulla olisi jo näin. Voi, täällä on viesti. Ensi kesänä filmaamme Keskikankaassa Härmästä flikkoja 10. Terveisin Suomi-filmi. Eihän täällä niin luo, ja halutaan Härmästä akkoja 10. Älä myy Juha, kyllä säkin siihen filmiin pääset. Mitähän siinä olla yksi kunnon häjyki? Antti Tuuri on mun mielestä kans mukava mies, kun se sanoo, että viisaus on vanhoos nais.
Kello on rasittavaa. Tämä on mahansa kanssa. No, miltä nyt vaikutti? Hienoa. Lähtikös muuten alahärmän väkiluku laskuun sitä vauhtia niin kuin barometrit silloin 99 syksyllä osoitti? Miltä nyt luulet, että kun tännekin kattoo? Kuule, eikö teille sinne Rysseliin ole lähdetetty niitä oikaistuja tilastoja? Vaitte, että taira osata lukia. Tai että viitti, kun on pinkkoja. Siellähän ne on pinkoos tietysti. Voi täällä Aisaparin alueellahan lähti väkiluku nousuun jo vuonna 2001. Silloin oli jo enemmän väkiä kuin tässä vuosituhannen niin kuin viimeisenä vuonna. Mutta kyllä se oli kyllä surkiaa silloin. Se oli kyllä aika toivottoman tuntuustakin. Ja surkeammasta päästähän ne täältä häipyy. Niin. Mutta onhan tänne tullut parempiakin tilalle. Parempia on tullut, jotka saanut jotakin aikaa. Mutta kyllä mä vähän ajattelen, että... Vai mitä mä oikein ajattelen? En mä tiedä. Joko me pian ollaan ala? Joo. Sinne on tullut satunnaisia kulukijoita. Niitä täällä pakkaa kyllä käymään. Ahaa, ja kuule, ne on ehkä vähän kuuluisampaa sorttia. Mennään katsomaan sitä Voltin matkailuvalttia nyt. Maijas Maja, heittomerkillä. Hyvää päivää. Hetkinen. Valitettavasti meillä tänään on aivan täyttä. Joo, huomenna. Huomenna olisi vapaata. Kyllä. Ja montakohan henkilöä? 147 euroa. Paljonko se on Markos? Senttejä meillä ei lasketa. Ja olikohan lapsia? Varavuode plastiikalla 60 euroa. Kyllä, kyllä. Aamupala ja savikylpy erikoisen montulla kuuluvat hintaan. Asia selvä. Kiitos. Tervetuloa. Kuule, tässä on Renny Harlinista juttu. Kato. Ei nyt kerkiä mitään lehtiä lukia. Ootko sä tehnyt kaikki työs? Oho, on. Kaikki on kunnossa. Onko muuten paikat kunnossa? Ensimmäisten vieraihin pitää kohta ruveta tulemaan. No kun kuuluu kapinaa, mä menen katsomaan. Juu, sieltä tuloo Renny Hallin uuden naisystävänsä kanssa. Herranjestas, siellä on se vauvakin mukana. Taas joku assistentista pyörähyttänyt sille mukulan. Joo. Ei täällä listassa kyllä mitään naista on merkitty. Tai mitään assistenttia, tai mikä se nyt oli. Eikä täällä kyllä mitään mukulostakaan puhuta tällä no listassa. Laitan ne nyt sinne paperiin, his. Laitan vaikka, että Renny Harlin naisystävineen ja poikineen. Renny poika naisineen. Mistä sä nyt tiedät, että se muuten poika on? No mä luen lehtiä. Se ensimmäinen poika on Luukas, se on nyt jo toisella kymmenellä ja tämä vauva on nyt sitten Matteus. Hello! Hello, hello, terve, terve. Olen varattu huone Renny Harlinin nimellä. Renny Harlin. Kyllä, kyllä. Kyllä tänne on merkitty. Missä loput ovat? Loput? No ne naisystävät ja muut, kun täällä lukee, että... Huone 13 käytävän päässä. Kiitos. Täällä oli muuten Renny susta kuule juttu. Mä lupata. Renny sai maalin.
Koska sä oot muuten ruvennut pelaamaan jalkapalloa? Hän on maan. Ai jaa. Päivää, päivää. Tervetuloa vaan. Näni, nyt on kyllä Mattiuksen ruoka-aika. Mennään. Tasaa 2 minuutin kuluttua. Tärkää koiran ruokaa. Paija, lähetä jo täällä mänsää. No kerran laukkut nyt. Rouva. Kojan ruoka-aika, missä keittiö? Hän minä tulen näyttämään. Ihan sitten. Oh my god, mutta sä oot Juice Leskinen. Voit säkin tästä paikasta New York Timesista, hä? Kautta norjalaisen villapaitani. Voisi vaikka vannoa, että siinä on itse Rennyharmin. No, ei kuule, kun olin satuun olla tuolla keikalla Tukholmassa ja luin tätä Härmät-lehtiä. On se hyvä, että ne on kerinnyt kaikki suurimmat lehdet tilata sinne. Hello! Hello! Oh, Elme! Help me, help me! Tiina! Älä pudota minun karvaa! Tiina, hyvänen aika! Tiina Turneri on täällä! Mitä sä kuulet täällä teet? No, olet tietysti keikalla! Mutta kun minulla ei ole huonetta, mihin minä menen makaamaan, kai sinulla ole yksi kipale huoneita minulle. Sestöö, Mini. Minäpä kelo. Ja tämä on aina tiltis, kun mä hetkinen katota. Kyllä meillä pitää olla. Ota se sviitti siitä käytävästä, niin suoraan viimeinen ovi oikein. Kiitoksia oikein paljon. Tuosta. Tätä käydä. Jees, jota sinun voi aina luottaa. Kiitos, kiitos. Tervetuloa, tervetuloa. Mä teen yhdestä. Ei, minä tarkoitan, että sinähän puhut suomea. Oh, of course. Suomessa on kattu paljon sellaisia sanoja, jotka ovat sanat eri asioita. Totta kai minä puhun suomea ihan ilman sitä. Katso minun karvaperää. No niin, nyt on koirilla ruokaa ja vauvoilla ruokaa ja kaikkea. Voi kauhea, mikä päivä. Mitä sä oot tehnyt mun koneelle? No mä yritin löytää huoneesta, kun se Tina Turneri tuli tänne. Jäähän se oli se kanta. Mä annan sille sen viitin sit oikealta. Oli se Oli. Kyllä se täällä mun listassa on vapaana. Onko se muuten sauna lämmitetty? Mitä sä hourit? Nyt pitää saunoja on kukaan tilannut. On, on. Ei oo. Pitää ei, olla ei. Sauna jo. Hyvää päivää. Päivää! Kuoppalan Matti, kulttuuriministeri, tervetuloa. No tämä on sinun uusi mihin? Kyllä, tämä on jo 4. Sieltä ministeriöstä varmaan on otettu yhteyksiä. Meillä olisi täällä EU-kulttuuriministerien tapaaminen. Niitä on 20 ministeriä. Kyllä. Onkohan täällä paikat kunnossa? Se sviittihän oli, joo, kyllä. Kyllä meillä on kaikki. Oottapa sitten saanut. Kerta kaikkiaan nämä paikat mahtavaan kuntoon. Kyllä, mä laitoon sinä aina mukaan kuntoon. Mitäs se muuten sille iso Antille kuuluu? Se meni 10 vuotta konkurssi. Mä ostin loput tavarat, ne on tuolla varastossa. Kylläpäs täällä on paljon. Paljon sattunut ja tapahtunut. Katsotaan, että sauna. Minä haluaisin kyllä henkilökohtaisesti tarkistaa, että kaikki paikat ovat kunnossa. Kiitos, että järjestit tämän rahoitustakin tähän silloin. Kiitos. No, näistä niin kesken.
Sain muuten Renniltä niin. Jaha, en hoksannut minä pyydellä. Mikäs se teidän develop association? Kehittämisyhdistys. Niin olikaan nimeltään. Aisan kannattaja vai mitä? Taidot on sellainen, jos et enää suomen kieltä osaa. Aisapari. Ja se tarkoittaa, että kaksi seutukuntaa on menossa samaa matkaa samaan suuntaan. Kyllä se sitä EU:ta vartenhan niitä kärryjä ruvettiin rustaamaan. Tempoilihan se hevonen aluksi, kyllä nyt ymmärräkki. Ja lakki kouras kuule sai käydä kauroja kyselemäs kunnanisiltä ja äireiltä. Kyllä se sellaista oli. Mutta kyllä se siitä sitten lähti menemään. Niin, oltiin ihan meidänkin kunnassa melko kriittisiä. Ja se on ihan luonnollista, että kunnanisät olivat huolestuneita siitä, mihin rahat käytetään. Vai arveletko, että hevossaunojen perustaminen on lisännyt alueen vetovoimaisuutta tai työllisyyttä? No, lähtien se ainakin bottom up pohjalta. Bottom up. Ruohon juuri tasolta. Hevossauna vitsi oli kuule viime vuosituhannen vitsi. Siitä nyt ei kannattaisi puhua mitään. Ja minkä sille nyt teki, kun ei ihmiset ymmärtänyt, että olisi pitänyt olla asialla ja panna kehittämishankkeita pystyyn. Niin eihän ne rahanjakajat voinut rahoja antaa, kun ei ollut hakemuksia. Mutta kun saatiin toimisto pystyyn, niin kyllä niitä rupesi hakemuksia löytymään. Niitä kuule viettiin peräkärryllinen kuule tuolta Peltolan Askon autotallista sitten toimisto. Ja kuule siellä sellaisessa kärryllisessä on jo hyviäkin hankkeita. Siellä on muuten kuule yksi hyvä tämä Kortesjärveläisten Stone-hanke. Hui, Stone. No, mennään katsomaan. Tämän hankkeen minä tunnenkin paljon paremmin. Muistaakseni olin itse mukana tässä hankkeen esittelijänä. Kortesjärvi. Tietysti jotakin hienoja sanoja. Kuunnelkaapa vaan. Kortesjärveläisten Stone-hanke. Tavoitteet. Muuttotappion kääntäminen muuttovoitoksi. Knauhaun pitäminen Kortesjärvellä ja myös sen saaminen Kortesjärvelle. Toteutus. Asuntoalue perustettu aidolle kivikautiselle asuinpaikalle. Yhteisön elämä noudattelee kivikautisia elintapoja. Sähköiset viestimet ja ATK ovat sallittuja kivikautisessa kylässä. Asukkaat EU... ulkopuolelta eri maista, yksinkertaista elämäntapaa arvostavia, eri alojen asiantuntijoita ja ATK-ammattilaisia. Yhteisö ylläpitänee Stone-teknologiakeskusta. Rahoitus. T-keskuksen kautta 30%, kunnan rahoitus 25%,
ja yhteisön oma osuus, eli talkootyö 45%. Huomatko? Tuttu asia. No näin sitä tietysti pitää tehdä. Eihän sitä rahaa muuten tuu, jos ei se tuolla lailla värkätty. Viime vuosituhannella sitä olikin niin märkiä kesiä, että se oli linnunlaulukin niin kuin sammakon kurmu. Ei, olisi hukkunut kaikkea. Joo, kuulen nyt. Oikein muistuu entinen kesä. Voisiko täällä metsän keskellä todella olla jokin EU-hanke, joka on vielä saanut tukeakin koko tämän kuluneen ohjelmakauden? Jonneen vetter, joka paikkaan ja sitä rahoitustakin on myötävä. Jos minä olisin tiennyt, minkälaista tämä EU-tarkastajan työ on, niin en olisi kyllä näin hommiin ryhtynyt. Pienempiä. No, saahan tässä tietenkin matkustaa ja nähdä maailmaa. Hei! Hei, te siellä! Guten Tag! Sprecher Sie Deutsch! Mitä se sanoo? Do you know speak English? Ei. Well, Herse. Puhu suomia. Niin, sitä me ymmärrämme. Te siis ymmärrätte suomea vai? No, ei ole. Eihän muuta osaa. Aivan. Voisitteko te kuitenkin nyt neuvoa minulta kiekun, kun minun pitäisi päästä sinne Stone-teknologiakylään ja se on siellä Reiskikalliolla. Minulle sanottiin, että pitää tulla noiden erämökkien ohi, ja ne minä nyt ohitin. Kyllä me seniorethan, mutta näistä paperista me ei ymmärrä yhtään. Mutta se on kartta. Se ei ole kartta, mutta se tuohon tietriitakin mua. Joo, siellä lukoo tuohon suuntaan. Se on kuule, heti tuossa ensimmäisen puisten muiden takana on se teknologia kyllä. Joo, ja tästä tuonne päin. Se on vaan mahdottoman mukava. Tämäkin ihmisiä pärjätään täällä, se osaa tuolla. Se mahtaa olla niitä uusua avuttomia tuolla. Mulla on tämä kala. No niin, taas komputteri laulaa. Sähköpostia, lähettäjä Paavo Latva Rasku. Pörttipastillien myynti on lähtenyt huimaan nousuun vuoden 1999 jälkeen Alpo Järven loistavan TV-esiintymisen seurauksena. Tanskalainen makeisfirma vaatii nyt 5 miljoonan euron korvauksia ideansa varastamisesta. Heillä on tuotannossaan korppastille. Meillä on tanskalaisten kanssa hieman kielivaikeuksia. Löytyisikö sieltä Stone-hankkeesta apua? Korvaukseksi ongelman ratkaisusta tarjoan teille kauhajärveläistä naurista. Naurista? Voi helin. Jaha, sehän on Kaarinin hommia. Kaarin, otappas tämmöiselle kompuutterillesi ja selvitä tuo asia. Etkö sä ollut silloisella Tanskassa ulkomaan kauppaministerinä? Kyllä sä tämän homman osaat junalla. Voit sopia Paavon kanssa kaupat. Kyllä naurihia tarvitaan, edes on pitkä talvi. Naurista? Niin. Kun piti olla Turkissa? Ei nyt tarvitaan naurihia. Jaha, sinä pääsit tulemaan. Olikin hyvä, että pääsit kuule näin nopeasti. Kyllä sua on odotettu, kun täällä meinaa on niin mahdoton kiirus. Ota ja istu. No töihin, minä tänne tulinkin enkä lomailemaan. Komissio kuule painaa niskan päälle. No niin. Ja vaatii tehokkuutta. Ja täällä kentällä luullaan, että lomaillaan. Minä teen homman ja häiriin. No joo, olihan sitä puhetta, että sä saisit vakituisen paikan. Vakituisen paikan? Niin. No,
Puhutaan siitä kuule, kun saadaan nämä hommat tehtyä, mutta kun meillä on täällä niin mahdoton homma, kun paperityöt on jäänyt pikkusen kesken ja... Kesken? Niin, mutta kun tänne on tulossa EU-tarkastaja ja meidän pitää saada pikkusen näitä paperihommia parempaan maihin, että otatko tuosta ja tuosta aloitat, niin... Mutta... Ei mitään muttia. Kata nyt kuule, kun minä vielä nyt sulle selitän. Odotas. No niin, nyt minä kertaan sulle lyhyesti. Katso nyt. Teknologiamme perusajatus lähtee siitä, että me kyseenalaistamme kaikki aikaisemmat tutkimustulokset joka alalla. Meillä on täällä eri alojen asiantuntijat, jotka on tehnyt uudestansa tutkimuksia, ja niiden perusteella olemme pystyneet aivan uudenlaisen ongelman ratkaisuun. Huomasimme myös, että tämä meidän jääkautinen kylä, tämä säteilöö tietoa. Ja se vilakastuttaa meidän aivotoimintaa. Yritysideamme on yksinkertaisesti siinä, että me myymme tietoa. Niin, en ole vissiin vielä edes sulle kerinyt esittäytymään. Mä oon pönkäpenkti. Tämä talo, tämän kylän edeskäytä. No niin. Niin mikä sun nimi sun? Eeva Jungen. Annapa sitten Pekka Eevalle nyt se kompuutteri, niin pääsee jo kuulee heti töihinsä. Kyllä työntekijänsä opettaa. Mutta en minä, eihän minä ole tänne sopiva. Ootko sä tullut vai etkö sulla? No en minä ole tänne. Nyt on joku viesti tullut. Lue, ota ja katso nyt sitä sinne. Mitä siellä sanotaan? Hyvänen aika. Kiinasta. Sähköpostia Kiinasta. Reference News. Ne haluavat tehdä jutun tästä teidän... yhteisöstänne. Jaa. No mikäs siinä? Mitäs ne maksaa? Tämä ei voi olla totta. Automaattiaseita. Ja sitten sisäpiirin tietoa valtiosta, joka ostaisi ne aseet. Häh? Mitä tuolla se hommi, niin me ei kyllä ruu. Näin. Mutta eihän Kiina edes kuulu niin EU-maihin, vai kuuluuko se? Ei. No niin, siitä koituisi meille ongelmia. Hän voi suoralta kärjätä sanoa, että kauppoja ei tule. Otapa nyt Pitti-Pekka se kompuutterissa katso, että oliko se viesti nyt tosiaan sieltä Kiinasta vai... Eihän se vaan taas oo sen englantilaisen Daily Mail-lehden juoni. Hän on aina juonimas meitä vastaan. Mä en ymmärrä, mikä siinä on. Hyvän aika, miten mielenkiintoisia ympäri maailmaa. Ja. Uskomatonta. Täällä metsän keskellä. Kattokaa se tarkka. Maailma! Maailma lappu! Oho, ei se mikään maailman loppu oo. Härmäläisten vakoilusatelliitti se siinä vaan. Härmä, onko sellainen kunta? Ei minun paperissani ole muuta kuin alahärmä ja ylihärmä. Joo, aivan oikeas oot. Tuon satelliitin avalla ne kunnat on toiminut hyvässä yhteistyössä pitkän aikaa. Ja sen takia en ole viittynyt sitä edes tuhota. Annapa Pitti-Pekka sieltä kuule taas se järviseudun 1700-luvun kartta. Ne aina yrittää meiltä vakoilla kaikenlaisia tietoja ja sen takia me olemme niille koittaneet vähän antaa pähkinöitä purtavaksi. Sen takia niille yhteistyö siinä sen kun lujittuu, kun niillä on jotakin tekemistä. Hyvä. Oletko sinäkin täällä töissä? Kuule, lapsityövoiman käyttö on ollut kiellettyä jo viime vuosina, jota alkaen siinä YK:n lasten oikeuksien julistuksessa. Se nyt täällä töiso. Sanetta vaan pikkusen täällä auttelo. Me kun olemme tällaisia elämäntapa-intiaaneja työskennellään ja yövythän samassa kotamaja, niin
Kyllä siinä kersäkin aina kaikenlaista oppii. Tuo Pitti-Pekka onkin oikein näppärä tuon tietokoneen kanssa. Sen takia sitä Pitti-Pekaksi sanotaan. Okei. Kaasua on. Vanhalla vaihdella maalla on ilmavaivoja ollut jonkin aikaa. Ja... kun meillä on ollut tuo perinneruokaviikko. Huomio! Hälytys! Lappajärve uhkaa kriisi. Hä? Lappajärvi ei olekaan meteoriitin aiheuttama, vaan tulivuori, jonka purkautuminen alkaa hetkinen. Ennusteen mukaan vuorokauden kuluttua. Tee hälytys äkkiä Lappajärvelle. Nyt on tosi kysymyksistä täältä ilmoitetaan. Kunnan itäinen puoli ja länsinen puoli pitää evakuoida Kitkan alueelle. Vimpeli ja itäinen puoli on niin... Mikä se on? Mikä se on? Sano! Alajärvellä Möksyn alueelle. Möksyn alueelle. Tästä pitää ilmoittaa Alajärvelle ja Vimpelille. Tämä on muuten humanitaarista toimintaa, että tästä ei maksua oteta. Kun oksan haaraan, jotta voisit haaraan, olet mulle suurin apinamies, kenties suurin apinamies. Se uusi työntekijä perui tulemisensa. Se meneekin Israelin Kibbutzille. Työtahti on siellä sen burnoutille parempi. Nyt ei kyllä tässä joku täsmää. Ootko sä se uusi työntekijä vai etkö sä oo? Kuuletko sä? Niin, minä olen se EU-tarkastaja. Ja minä tulin tänne tarkastamaan tätä teidän projektianne ja nyt minä olen tullut siihen tulokseen, että tämä projekti onkin tarkastettava oikein pohjamutia myöten. Minä soitan Brysseliin ja pyydän lisäaikaa. Suunnitelma B. No niin. Nyt kuule tärkeällä asialla kuin Korkkoloman kolli kevään. Minä sain lisäaikaa. Voisitko nyt näyttää minulle, miten nuo seisvolatiset mittarit värähtelevät? Viisarit ei toimi! Viisarit ei toimi! Tämä ei ennen ole toiminut. Värähtely on niin kertakaikkisen voimakasta, että mittari ei reagoi enää. No, nyt on hätäkysymykset. Nyt nopeaan hälytys Lappajärvelle. Nyt on paniikki, nyt on kiirus. Maini liike, Eeva. Minä pelastan sinut. Nopea. Keriithänkö? Meillä helappaamaan. Kiva sun tuttujas. Me olemme Eevan kanssa aivan eri linjoilla, ainakin nykyään. Kun noita tarkastajia ne oikein kaksin kappaleihin on lähdetetty. Eeva ajaa nykyään EU:n yhteistä turvallisuuspolitiikkaa. Hänen nykyinen matkansa tarkoituskin on... ydinaseitten uusien sijoituspaikkojen hakeminen. Ja säätä! Mitäs muuten ne oli ne puheet aikoinaan Suomesta, Etelä-Pohjanmaan nimisen maakunnan irroittamisesta EU:sta? Teidän pääministerinnekin kävi Brysselissä moneen kertaan komissiolle asiaa selvittelemässä. Ja se lehtikuvakin levisi ympäri Eurooppaa. Mikä lehtikuva? En mä tiedä mistään. No se lehtikuva, missä oli nainen toisessa kädessä repaleinen EU-lippu ja toisessa kädessä puukko. Sinäkö se oli? Kuule, hoksasitko justi mensin Nuotimäen runnin ohi? Siinä vaihtuu eteläpohjalainen murre järviseutuiseksi. Sitä uhoamista minä en koskaan ymmärtänyt. Sinäkin nolasit minut koko johtokunnan edessä. No, jos olisit kerrankin sanonut, että joo tai ei. Mutta kun sitä jahkaamista.
kattothan asioiden monelta puolelta. Tuumathan 2 päivää. Eikö kattota ensi viikolla? Minä en kuule sitä jahkaamista jaksanut. Sinulla oli siinä kuvassa se punainen mekko ylläsi. Se kuva oli minun pyrooni seinällä vuosikausi. Järviseutulaisetko teidät puukon heiluttajat sai järkiin? No on mekin nyt jotakin jo opittu. Pakkokin sit on oppia ja voi hämmästyä sit vaan kuinka mäkin nykyään jo osaan neuvotella. Mutta nyt taitaa TV-studiolta tulla jotain ohjelmaa. Alkaa lähetys, eikö mennä kattomaan? Mennäpäs kattomaan. Tässä Eviadi TV:n pääuutislähetys. Hyvää iltaa. Tämän uutislähetyksen aiheita ovat muun muassa Evijärven Väinön taloon valtakunnallinen kulttuurin tietokeskus. Työsiirtola perustetaan seutukuntien alueelle. Matkailuyrityksen osakekauppa. Maaltapako vähenee. Siinä tämän uutislähetyksen aiheita. Aloitamme ympäristöasioista Evijärveltä. Evijärven ruohottuminen on vähentynyt huomattavasti vuosituhannen alusta lähtien. Saamiemme tietojen mukaan järven tilan ohenemiseen on osaltaan vaikuttanut muun muassa järvikaislasta Evijärvellä valmistettavien kudonnaisten kysynnän suorastaan räjähdysmäinen lisääntyminen. Kysynnän kasvu heijastuu automaattisesti myös raaka-aineen hankintapuolelle, jonne on tullut jo huomattavasti uusia kesätyöpaikkoja ja työvoiman kysyntä kasvaa edelleen. Suomen suurimman talonmuseon Evijärvellä sijaitsevan Väinön talon yhteyteen tulee talonpoikaisen kulttuurin tutkimista, tallentamista ja opetusta palveleva kotiseututietokeskus. Keskuksen vaatiman lisärakennuksen rakennustyöt aloitetaan lähiaikoina, ja valmiina sen pitäisi olla vuonna 2008. Kotiseututietokeskuksen toiminnan päästyä täyteen vauhtiin, se tuo paikkakunnalle 4-6 pysyvää työpaikkaa, lähinnä tutkijoille, mutta myöskin opetuksen parissa työskenteleville sekä erikoispuusepille. Sijoittaja, joka haluaa pysyä tuntemattomana, on hankkinut Lappeenrannalla sijaitsevan terveyskylpylä Kivitipun osakeenemmistön haltuunsa. Kerrotaan tavallisesti hyvin perillä olevista lähteistä tänään ETV:lle. Osakekauppa ei vaikuta toimintaan, joka jatkuu ennallaan. On arveltu, että kauppa liittyy alueen matkailun parhaillaan meneillään olevaan kehittämisprojektiin. Edelliseen uutiseen liittyen seutukuntien matkailusta vastaavat tahot tulevat tiivistämään yhteistyötä matkailualalla. Aluksi on tarkoitus kartoittaa alueella olevat kohteet, halukkuus yhteistyöhön sekä verkostoituminen. Muutamat ovat jo käytännössä kokeilleetkin yhteistyötä, kuten esimerkiksi Vasikka-Ahon naisten tanssien järjestäjä sekä paikalliset hotelliyrittäjät teemalla Huvimajan Mantamyrskyt, tule, koe, nauti ja yövy. Äskettäin tulleen tiedon mukaan niin sanottuista turkistarhaterrorismista tuomituille eläinaktivisteille perustetaan työsiirtola Järviseudun ja Harmemaan seutukuntien alueille. Työsiirtolan paikaksi on kaavailtu Lappajärven ja Kauhan rajamaalla sijaitsevaa Peuran Nevaa. Neuvottelut alueen luovutuksesta puolustusvoimain kanssa on aloitettu. Neuvotteluja helpottanee se,
että aluetta voidaan edelleen käyttää ilmasotakoulun tarpeisiin. Muuttoaalto entisen vaasalainen alueelta on hidastunut viimeksi kuluneen vuoden aikana ja kerrotaan väestörekisteristä. Ja merkittävää poismuuton väheneminen on ollut näkyvyysalueellamme, toisin sanoen Järviseudun ja Härmänmaan seutukunnat käsittävällä alueella. Myönteinen kehitys johtuu alueemme väestön voimakkaasta aktivoitumisesta toimimaan oman alueen kehittämisen puolesta. Sitä osoittaa myös rahoitustarpeen voimakas kasvu, kerrotaan Aisaparit ry:stä, joka kehittämissuunnitelman puitteissa päättää rahoituksen myöntämisestä erilaisille kehittämishankkeille. EU:n ihmisoikeustuomioistuin on todennut Vapaa Pohjanmaa -häjojen perilliset liikettä vastaan nostetut kanteet aiheettomiksi. Ja liikkeen toiminnan katsotaan joitakin ylilyöntejä lukuun ottamatta edistäneen EU:n yleisartiklan mukaista maakunnallisen identiteetin vahvistamisen tavoitetta. Tuomioistuin kehottaa kuitenkin kannanotossaan liikkeen aktivisteja suosimaan jatkossa rauhanomaisia itsetunnon ilmauksia. Suomi varaa myös vuonna 2007 ruoka-apua toimitettavaksi EU:n alikehittyneille alueille. Peltojen metsitysten purkuavustuksia jatketaan, koska nykyinen peltopintala ei riitä kattamaan yhä kasvavaa luomuruuan kysyntää. Aikaisemmin saamme tieto, jonka mukaan Lappajärvi olisikin tulivuorijärvi ja purkautumassa, onkin osoittautunut vääräksi. Järven pinnan värähtely johtuu Halkosaaressa järjestettävästä kansainvälisestä tulivuorikrokista. Evakuoidut asukkaat voivat siis huoletta palata koteihinsa, joskin korvatulppien käyttöä kehotetaan jatkamaan ainakin toistaiseksi. Ja lopuksi tietoja säästä. Odotettavissa Länsi-Suomessa vuoteen 2010 saakka. Hohtalaista tai navakkaa suunnaltaan vaihtelevaa myötätuulta. Paikoitellen voi sataa taivaasta mannaa kuuroina. Muuten selkeää. Lämpötila sama tai vähän korkeampi kuin viime vuosituhannen lopussa. Seuraava lähetyksemme on milloin sattuu. Siihen asti hyvää illan jatkoa. Ajetaanpa sitten seuraavaksi Lappajärvelle, näyttää vaaralleva ohi. Onka. Ajattelin, jos silloin ennen vanhaa Evijärvi TV olisi näkynyt koko maakunnan alueella, miten helppoa se olisi ollut. Muistatko, kun jaettiin brosyyreitä ympäri kuntia, huoltoasemilla, kaikille, jotka vaan oli kiinnostuneita kuntien kehittämisestä? Sun mielestä se oli silloin kakaramaasta toukua. Sun mielestä olisi piisannut pieni lipares kunnantalon ilmoitustaulun alanurkas tähän tiedottamiseen. Ja kaikki sellainen kansantietoisuuteen menevä asia, niin se oli sulle aivan väärin. Älä nyt taas kiivastu. Tulevaisuustärkyjen mainoksiakin olin jakamassa, vaikka oli kova pakko. Ja rotarit oli pyytänyt saunailtaa. Ja ajoit vielä ojaa. No. Kyllähän minä sille asialle lämpenin vähän hitaasti, mutta kuitenkin. No oliko se maaseudun tulevaisuus se asia, mille sä lämpesit? Ne tärskyt oli kyllä hyviä. Sieltä saatiin niin paljon ideoita näihin kehittämisohjelmiin. Ja kuule, seuraavana vuonna heti lähti käyntiin ne häjyjen maailmanmestaruuskisat. Mutta mä oon ihmetellyt sitä asiaa, kuinka sieltä Rysselistä ei ole yhtään osanottajaa sinne tullut.
Ei siellä olisi yhtään pikkuvirkamiestä sellaista byrokraattia, joka osallistuu yksilölajiihin. Mitä tuumaa? Hei mun kuule, pirajaa nyt sähköposti. Aja sä välillä. HP. Mitä kuule se nyt meinaa? Ei kyllä nyt meidän täytyy lähteä tankkaamaan. Ja tuo vaihdekeppikin tuntuu kangistuvan. Menhän jo! Thank you.
Siinä Härmän pelimannit arvaatte kyllä kappaleen nime. Ristilinja oli Hoijakalla ja Varsalla Viljällä. Ennen kuin päästään tämä Jacques Dupont ja kulttuuripehtoori jatkamaan matkaa, niin suoritamme yhden iltamien tärkeän asian. Kaksi kylpyläpakettia oli luvattu arvontaan ja me arvotaan nyt. Mukaan tulee onnettareksi meidän hallituksen työmyyrä. Teidän on hyvä nähdä se ainut, joka tekee töitä ja me muut sitten enemmän vaan puhumaan. Sihteeri ja raast hoitaa Mervi Niemi Huudanpää Kortesjärveltä. Ja ensimmäinen kortti. Kumpahan kylpylähän sä arvot? Tänne Härmän kuntokeskukseen. Härmän kuntokeskukseen. Joonas Aukio. Intala. Joonas Aukio. Ja toinen sinne kivi tippuu, josta kuulemma osakkeet on jo menossa johonkin muuhun myyntiin, jos ETV-puheet piti paikkansa. Sylvi Hautamäki, Kortesjärvi. Sylvi Hautamäki, Kortesjärvi. Löytyykö paikalle? Oletetaan, että... No jos on justiin käyvässä jossakin, niin me joka tapauksessa luovutamme sitten palkinnon. Sä voit toimittaa Kortesjärvelle. Asiakin kunnossa. Kiitoksia kaikille ja matka jatkuu. Hei, mun kännykkä soi. Ajaks sä? Isäka, terve! Ei täällä mitään ruponttia on näkynyt. Eihän nyt toki. Mitä? Tähän on viemässä sitä eruskunnasta lähetettyä hoirokkia vimpelhiin. Eikö sä nyt muista? No niin, niin. Ei menkää Kortesjärvelle. Siellä on yksi. Joo, on se nainen. Komia, joo, on komia. Riskiltä vaikutti. No terve. No nyt sinä alan ymmärtää, minkä vuoksi minun piti pukea nämä typerät vaatteet ylleni. No koita olla siellä vaan, ettei sua tunneta. Kyllä mäkin ennen vähän vouhotin nuota ääriryhmien touhoja. Ja olin mä niissä muiluttamisissakin joukossa, mutta mä oon nyt jo luopunut siitä. Mä oon ajatellut, että pääsee vähän sovittelemalla paremmin. Ja... Kyllä sitä ymmärtäväisyyttä on ihmisten taholtakin tullut. Nehän on jo hyvin myötämielisiä tätä unionia kohtaan. Vai mitä? Vai tällaista. Ihmettelinkin kyllä, kun pyroomme väki ei palannut Etelä-Pohjanmaan komennuksiltaan. Minne heidät muuten vietiin? Mikä täällä muuten rupesi näin täräjäntä? No kai sinä nyt tulivuorirokin muista. Muistan. Niin kuin silloin joskus. Mennäänkö vähän rokkaamaan? Täällä näyttää olevan väkeä niin kuin 70-luvulle, jos ei enemmän. Mennään vähän rokkaamaan. Hyvää iltaa, Alkosaari ja Tulivuorirok. Hyvät bileet!
Kyllä rokki on poika. Joo, aivan ihana. Oli muuten minäkin nuorena heittämässä oman kiveni tuonne kansanpatoon. No olisit köyttänyt itse siihen niin kuin ne muukki. Olisit päässyt lehtikuuhaan. Niin mäkin olisin saanut sen byrooni seinälle. Olisin heittänyt siihen tikkaa. No älä nyt suutu. En mä halua vanhoja muistella. Ajelhan vaan. Ihana Lappajärvi. Kato, pyöreä kirkko näkyy. Joo. Mennään sinne sairaalaan katsomaan, minkälaista väkeä siellä nykyään on. Niin. Mennään sairaalaan. Kuuluuko? Mika! Kuuluuko studio? Mika! Hyvä, hyvä. Yhteys on. Mika! No niin. Tervetuloa Vimpeliin. Olemme tällä hetkellä valtakuntamme suurimmassa mielisairaalassa. Yksivuotissyntymäpäivillä on täällä kieltämättä aika lailla sekalaista seurakuntaa, mutta paikalla pitäisi kuitenkin olla myös kuntamme silmää tekeviä. Kaasua! Mika! Voi niin. Te olette varmaan toimittanut. Voi suokaa nyt anteeksi. Hetkinen, pieni hetki. Täällä nimittäin kerron hieman taustoja tälle tapahtumalle. Elikkä Vimpelille kävi niin kuin muillekin
pienille kunnille valtakunnassamme, eli kun nuoriso lähti, paikalle ei jäänyt juuri mitään. Mutta Vimpelin kunnan silmää tekevät olivat hyvinkin kauas katseisia. Ja Törnään sairaalan lopetettua he saivat kun saivatkin tänne Suomen suurimman ja nykyaikaisemman mielisairaalan. 8000 potilasta ja upea sijainti puhdistuneen Lappajärven rannalla takaavat mahtavat puitteet. Yritänpä saada tässä nyt jonkin haastattelun. Ei näistä saa kyllä kiinni, mutta kunnanjohtaja. Emme saada saada kunnanjohtajankaan haastattelua. Meillä piti olla hyvä. Olen tämän kunnanjohtaja. Olen hyvä. Hyvää iltaa. Iltaa. Niin. Kuten näette, meillä on valtava meininki täällä ja alkurahoitus järjestyy vanha ystäväni. Leventoitunut jo hiukan. Ja meillä on suuria suunnitelmia. Suuria suunnitelmia tulevaisuutta varten. Viimeisimmistä hankkeesta voisin kertoa Hornula-rata, joka valmistuu 2007. No joo, nyt menee hieman. Hetkinen, henkilökuntaa haluaisin tän. Te taidatte olla henkilökuntaa. Anteeksi. Henkilökuntaa, oletteko te ehkä henkilökuntaa? Kyllä minä olen. Mä oon tällaisen johtavan lääkärin. Millenniumlaitoksen johtavan lääkärin. Tavara on skitso. Mika! Kaasua! Mahtaa olla ongelmallista johtaa näin hienoa ja upeaa laitosta. Ei todellakaan. Tämä on aika pienimuotoinen vielä tällä hetkellä. 23 osastoa vain. Mika! Ja nyt tällä hetkellä vasta näkyy, että meidän lujaa menevien osastolla. Pojat on vähän rauhoittuneita tällä hetkellä, mutta meno sitten kiristyy iltaa kohti. Taitaa olla metolla töitä tällaisen osaston ylläpitämisestä. Ei, hyvänen aika, kuulkaa nyt poika. Kun meillä on viereinen osasto tuolla, niin se on oikein tietokoneyksikköosasto. Ja se toimii ihan kuin napin painalluksella. Minulla on tämä, mitä seuraan tilannetta tarkkaan. Minkälaisia on? Anteeksi, että keskeytys, mutta minkälaisia teidän hoitometodinne täällä oikein ovat? Voi, meillä on ihan tästä pienimuotoista ensin alaa, kun aloittelemme tämmöistä sähkösimulaattorin hoitoista vain. Ja pikkuhiljaa, jos tunteita hoitoihin tehoa, niin sitten mennään lobotomioihin. Miten aikanne oikein riittää tähän kaikkeen? Riittää, mutta tällä hetkellä minulla on kyllä kiirte yksityiskoneelle, niin minulla on tänään iltana luento vielä Firenzessä. Hetkinen! Minä olisin vielä pikkuisen kertonut. Kiitoksia. Tämä taitaa riittää henkilökunnalle täällä. Mika. Hyvä. Kukas te olette? Niin, hän on entinen valtiovarainministeri. Hän on jo hiukan dementoitunut ja elää aivan entisessä ajassa. Armaton Mika-fani, kuten olette varmaan huomannut. Kaasua, tulee kaasua. No joo, tämä riittää kyllä tässä. Ulkopaikkakuntalaisiakin on täällä näemmä. Minä, hei! Mutta. Minä olen entinen... No niin, hiljaa. Ministeri. No, kukas te nyt sitten oikein olette? Pieni hetki. Kyllä täällä kaikkea löytyy näköjään. Pikkusen rupeaa itselläkin jo tuntumaan, että olenko minä ehkä oikeassa paikassa sittenkin. Minä olen pappi. Mutta näin toimittajalle kaikesti minä voin sanoa, että minä olen niinku hyllytetty pappi. Joo, ne on hyllyttänyt minut. Haluaako toimittaja tietää mistä syystä? Minä käsittelin seurakunnassani synnin reunaehtoja väärällä lailla. Esimerkiksi sellainenkin pieni mitätön asia, mikä sanotaan nyt näin, että onko tanssi syntiä? Mika! No, onko se syntiä? No eihän se tanssi syntiä ole. Ei lainkaan. Mutta sehän siinä syntiä on, kun ei kysy sahilla. Saisinko kuulla pastorilta, mikä on tämä oikea tahti? Oikea tahti se on siinä, kun kaksi nuorta tanssii hyvin. Ei tahtissa mitään väliä, mutta kun heidän sydämet lyövät samaan tahtiin.
pelastettiin. Ensin pelastettiin suutari Andersson, nyt sen pelastettiin suutari Pettersson. Halleluja, synteistä pois, halleluja. No hetkinen, eikö siis pastorin sentään käsiksi käydä? En minä puhu. Mikäs te mies te oikein olette? Voisitteko te rauhoittua kenties hetkeksi? Minä olen etsinyt pesäpalloilija. Pesäpalloilija? Viis Suomen mestaruutta. Ja seura oli ilmeisesti... Jokeri. No, voi niin. Mikä se oli? Jokeri. Aivan, ymmärrän. Mutta miten tämä teidän potkupyöränne liittyy tähän pesäpalloharrastukseen? Teillä on nyt kakkoselta kolmoselle. Pysykääs nyt vielä, kun minä haastattelen loppuun asti teitä täällä. No niin, hei Hettinen, älkää menkö, toimittaja jäi tänne yksin. Oliko hyvä? Oli oikein hyvä, mutta minä haluaisin vielä merkkipäällä pakko mennä. No niin, ehkä tämä riittää tältä erää vimpelistä. Studio, soittakaa nyt hyvät ihmiset, vaikkapa Merisää tai laittakaa jotain. Tällä päin putoo. Voisitko sanoa pöllön verhat nyt riisua jo pois? Ei ne meitä enää seuraa. Onko varma? No on. Näkihän ne nyt kyllä hullumpiakin. Jaha. Eikä laita heti järveen. No menhän vaan heti. Muistatko silloin, kun 99 syksyllä Hesari kirjoitti, että Etelä-Pohjanmaa on auringonlaskun maakunta, joka menee alaspäin. Yrityselämäkin on kriisissä. Onneksi sinä et siihen usko. Niin, tai en ollut uskovinani. Eikä kaikki muutkaan. Kyllä silloin oli vaikea saada kuule ihmisiä ymmärtämään se asia, että nyt pitää itse tehdä jotakin. Ettei vaan voi jorottaa, että toiset tekee meidän puolesta. Okei. Niin. Uskohan minä sen, joo. Mitä Salajärvellä? Siellä on kuule sitä terveysmatkailua. Onko siellä Rysselis kuinka ollut iskat jumis ja muuta sellaista. Kolottaa, mennäänpä katsomaan. No entä niitä lemmentuskia, nekin kuulemma jotenkin korjaantuu tuolla. Mennäs kattoon. Puusetta aina tarvitaan. Ja vaimo, jos ei lasta saa, se puusta hälle sorvataan. No niin, terve naapuri. Terve. Mitä sinä siinä oikein touhua? No ihan kuule vaan näitä viime valmisteluja sitä huomista ympäristöministerin vierailua varten. Jokos pistit putiikkis kiinni? No joo, kellohan jo 16:05. Joo. Niin. Mistä minä sen tietäisin, mitä kello on? Eihän meillä ole kellolla ollut sen jälkeen, kun ruvettiin harjoittamaan tätä luonnonmukaista terveysmatkailua. Joo. Minä ihan unohdin. Kukkohan se on teille kellona ollut? Kukolla on aika ylös ja kun kukko menee orjalle, niin mennään maata. Just. Joo. Näin se on toiminut ihan hyvin. Mutta nyt vaan on ollut toista viikkoa niin kuin bussissa. Kato, kun kettu söi sen kuhun. Vai niin. No miten sulla on tämä terveysmatkailu oikein lähtenyt? Tainnut lähteä oikein hyvin liikkeelle. Sinähän sait siihen oikein EU-rahaa ja sinut EU-rahoilla koulutettiin. No koulutettiin! Pistettiin semmoset lakaatit nenä eteen, jossa sanottiin, että tänne tuloa linja-autolasta tai saksalaista ja muuta ulkomaan elävää, mutta
Ei vaan ole näkynyt vielä. No samatihan saatana minua koulutettiin heti vuosi tolokulla. Este saati uskomaan, että lehmän lypsäminen on joko rikollista hommaa, tai sitten muuten vaan typerää hommaa. Niin. Joo, mutta tarkemmin ajatellen, niin sinussa ei ole koulunkäynti mennyt hukkoon. Ennen haisit paskalta kuin koltti, mutta nyt! Ooteko Oknelta hetki, jota oikein? Matkamuistelma. Muuten, asiasta toiseen. Mitenkäs siellä matkamuistoputiikissa nyt, onko piisannut asiakkaat? No kyllä, siellä joka päivä on joku käynyt. No, onkos monta käynyt tänä päivänä? No, aamupäivällä oli pikkusen hiljaisempaa ja sitten puolen päivän aikana kävi tuuteri Hilma kysymässä kelloa. No iltapäivä oli pikkusen niinku hiljaisempaa. No mitenkäs onko teillä asiakkaita piisannut? No tuota, enempi saisi olla. Mutta kun tämä luomuhauehoito, se on niin tehokasta, että sillä paranaa vaiva kuin vaiva ja kertahoidolla. Ainakaan kukaan ei ottanut hoitoa uusimaan. Jopa tuo lemmen tuska, joka on sitten vaivoista kaikista vaikein. On syömmei lemmen sairas. Kuule, perkele kun repi noita reumatismi, noita jalakoja ja käsiä, niin mitä jos kokeiltais kuule sitä, ottaisko se siitä? Milloin sulla olisi niinku aika? Ai repi reumatismi. Tämä tasattuu paremmin kuin hyvin. Tuu kuule hetki huomen aamuna. Ja pannaan raihnainen ruppi hautumaan ja sitten kun se ympäristöministeri tuloo, niin saa oikein omiin silmin nähdä, jotta näyttääkö se luomuhauehoito EU:n direktiivit ja kuka tietää, vaikka intaan tuu itse ottaa. Kuule, miten sinä tätä luomuhauehoitoa oikein niin kuin annat? Sanoskohan sen nyt, tai oikeastaan se on yksinkertainen hoito. Ensiksi ruppi kääritään joka puolelta rukiin olokiin. Ja ne olet on oltava luomuolohia. Sitten sinut hauataan palaavaan lantapatteriin niin, että pää vaan jää näkyviin. Ja se lanta on oltava luomulantaa. Ja sitten siinä vaan saa hautua kukon laulusta auringon laskuun asti. Kuule, ja niin. Tuntui siltä, että rupesi reumatismi antamaan heti periksi. Kuule, kuka siellä pottiikkia sitten hoitaa sinä koko päivän paskatunkissa makkaan? Kuule, ei kyllä minun kuule pitää tästä muuten nyt lähteä. Mutta kuulepas vielä, mitä sinä tästä oikein teet? Ai niin. Kato. Ympäristöministeriä vartenhan minä tänään. Kato. Meinaa, että semmoiselle mahtihenkilölle ihan on. Mutta minä en nyt kyllä oikein käsitä vielä. Voi sinua. Voi sinua. Kato. Kun se ympäristöministeri täällä syö ja juoni. Totta kai se käy myös riukulla. Ja tässä on sille ihan oma riuku. Niin, totta. Ja kato oikein, miten on silonen. Ei varmaan jää tikkuja. Kyllä on silonen. Kyllä sussa poika ei ole koulunkäynti mennyt hukkaan ja muutenkin oot hoksanut. Ja minä olen kyllä melko varmani tämä direktiivi täyttää. Joo, no se on hyvä. No. Joo, asia on kunnossa. No niin, kiitos. No, päästä vaan irti nenästä.
bisnesidea. Kyllä vaikutti ihan hyvältä, mutta tukikoulutus. Siis tarjottu know-how. Know-how. I mean. Know-how, I mean. Ei näköjään tyydyttänyt yrittäjä itseäänkään. No, tuota opetustahan on ollut niin monenlaista. On ollut virkamiesten pöyrän takana järjestämää koulutusta, niin kyllä sä tiedät, että se ei ole oikein tyydyttänyt. Mutta nyt kun me ollaan saatu itse järjestää, mehän ollaan saatu ulkomaiden yliopistot käyttöön, ja Aisapari opistosta lähti omat etäopistot käyntiin. Ja voi kuule, tiedätkö meidän naapurin emäntäkin, mitä se tekee? Ei. Sehän kouluttaa nyt videolaitteiden avulla, niiden neuvottelulaitteiden avulla, espanjalaisia erämatkailijoita puhumaan suomia. Joka viikko. Niin. Kyllä, kyllä. Mitä siinä mun paperis lukoo näyttää? Mitä sulla siellä on? Kuule, joka me menhän tästä, kun me Lapualle menhän, niin näistä ensimmäisistä liikennevaloista, kun me käännetään. Joo, ensimmäistä liikennevaloista oikealle. Mutta olisi kyllä kuvitellut, että alatte muiluttaa kuntien virkamiehiä eikä meitä EU-ihmisiä. No kyllähän me ollaan kuule opittu. Kyllähän me se ymmärrettiin, että eihän siitä mitään tule, jos me täällä keskenämme tappelemme. Eikä mitään siitä, että jos täällä nyt vaan virkamiehiä on ja väki vähenee, niin eihän siitä olisi mitään tullut. Ei silloin, eikä tuu nykkää. No, mennäänkö Lapualle? Mennään Lapualle. Jaha, tässäkö se nyt on se uusi metsätyömies? No joo, mutta kun se on vähän tuollaisen nerkoisen näköinen. Onko tuosta mihkää? Tuota, minä olin kyllä nuorena miehenä hyvinkin paljon tuolla raivuun hommissa. Kovastipa se näyttää sopeutuvalta. Harrastin minä kyllä Brysselissä bodybuildingiäkin. Bodybuilding. Vieläkään se vesuri muuten pysyisi käsissä. Vaikka kyllähän ne kaikki aika äkkiä tiesi, että metsätyö. Se on sitä oikeaa työtä. No niin. Paperihommiin verrattuna. Joo, ei nostu mistään. Joo. Näytäpäs poika se palsta, eikä se lähetä hommaa. Nyt on täällä kärkiporukkaa. Mettän raivuus. Viime vuonna yksi entinen byrokraatti pääsi hopialle. Niin, siellä Lummukan, Lummukan kylän Vesurikisoos. Vesurikisoos, joo, kyllä. Joo. Niin oli, mutta se oli kyllä ihme. Eikö ollut ihme? Oli. Täällä kuule harjoitellaan sitä koko ajan, niin tuo yksi menee ja voittaa melkein. Ei olisi usko. No ei millään. Että niitä Brysselin herroillakin on jotakin meille niin annettavaa. Niin. Ha. Onko sillä sitä mutta kuule, haluatko tietää, mitkä ne akat joutuu? Ne kaikki EU-tarkastajan akat. Ne kuule naitettiin Venkijärven poikamiesisännille akoksi. Ja voi jumala kuule, kun siellä on nyt kersoja, että on kouluakin laajennettu. Ja nyt niitä ei saa niitä akkoja pois täältä millään. Joku me muu. Tuloa. Joo, sulla on pesurit siellä. On, hyvä. No hello. No, tuota, et sä mitään nyt sitten lähtenytkään? No kyllä sillä jäi Kortesjärvellä kuulemma vähän mittaukset kesken ja se on niin kauhean tärkeää lähteväs mittaamaan, että jos siellä pikkusen niin kuin viisari värähtäisi. No eikö sä siitä meidän kuvastosta löytänyt nyt itsellesi miesehdokasta? Näin. Kaikki olla niin silokoskisia. Tämä on aika hyvä, mutta pikkasen vielä silokoskisia. No kyllä saat mennä Kortesjärven paikallisjunaan. Se lähtee tuosta Voltin asemalta justiin. Mitä tuollaisella täällä tekee? Kun mä en tiedä, mitä se Jaska jätti tuon koneen tuohon, kuule, pitäisikö meidän yrittää katsoa, mitä siellä lukoo? Katso nyt, mitä siellä lukoo. Mutta kun nämä on niin toisenlaisia nämä Brysselin koneet. Mistähän täältä painetta? Enteristä vai Eskistä? Koita siitä, koita nyt jostakin. Voi helveti, helveti. Täällähän lukoo, että ei mitään lisärahoja tarvitse enää lähdettää Aisaparille. No mitä vasta rahasta? Korvien välistä se kumminkin riippuu, että kuinka täällä eletään.
No rahaa, kyllä... rahaa nyt saa vaikka mistä, mutta mistä se hommat järjyy? No mutta kyllä sä nyt rahaakin tarvitaan. No joo. No mä soitan sinne Rysseliin, sinne komission puheenjohtajalle. Minä kuulen lähden tianaan. Onko sulla muuten se avaa? No terve! No perkeles, kyllähän täällä aina pärjätään. Ainahan täällä on pärjätty. Ei, ja jos ei pärjätä, niin muutetaan Nurmoihin. Joo. Älä muuta virka. No, mutta kuinka sä pärjäät sen muun Euroopan kanssa? Joo. Joo, mä kuulin. Mutta ei siitä nyt kannata hermostua. Sanoit niin... Paskan marjat, siihen mitään komissiota tarvita. Niin. Niin jos et sä pärjää, niin mä kuule laitan sulle täältä sellaisen komission, joka pistää ne aisoihin. Joo. No. Kiitokset kaikille esittäjille. Niin kuin näitte, niin tarjontaa on jo nyt ympäri maakuntaa, ympäri aluetta, niin sitä löytyy lisää, kunhan me sinne vuoteen 2006 päästään. Kuka ties, me tavataan ensi vuonna vastaavassa tilaisuudessa, varmaan kumminkin eri paikassa, mutta johonkin tällä alueella. Sen näyttää aika. Nyt tuolit sivuhun ja nautimme musiikista ja tanssista. Iloista iltaa.